Joo, perjantai aamu. Ja tuota, minä täällä. Eli kaikki hyvin. Roodasin tähän nyt Power Plusalta uusimman version painepesurista. Iso kuin emakkosika. Tämä on nyt vielä isompi, mitä on myytykkään ja tarjottukkaan. Ja tuota, mulla on tästä se pienempi versio ja näytän tuota videolta, niin tuota, mitenkä kävikään sen pienen version kanssa, niin epäilen, että tämän käyttäjät kyllä niin tuota, alustavasti, niin kyllä tulee semmoinen lähtö, takapakkilähtö, jos ei tue kunnolla ihtiänsä, niin tuota, lenttää taaksepäin hyvin voimakkaasti. Ja tämähän on semmoinen laitos, että tällä pystyy pesemään myös lämpimällä vielä, tämä kestää 50 asteista vettä, siinä on itse imu, ja silloin kun siellä ei niin kuin vesi muuten tuu vettä tuonne, niin tämä kierrättää sitä siellä olevaa omaa vettä, niin ei hajoa tämä, eli semmoinen viisas systeemi. Itsestään imevä, monethan on itsestään laukiavia moottorit, mutta tässä ei ole nyt läheskään semmoista vaaraa, että kun se noin tekee. 270 paaria, no niillä ei ole, enempi on Suomessa sulettuja paaria tällä hetkellä, että tuolla ei ole mitään merkitystä, mutta tällä seuraavalla luvulla on 540 litraa tunnissa, ja kun mennään yli 500 litran, niin sillä oikeasti lähtee niin kuin tuota, sillä jo lähtee sitten. Ja tämä on 3 litran bensiinisäiliöllä, 8 metrin vesletkulla, erilaisia noita tehoste suutinpäitä on siitä ja näitä. Ja helposti liikutettava isoilla renkaalla. On muuten makea peli ja tietysti totuttuun tapaan niin puutukkurilta niin se Suomen etullisimpaan hintaan. Katsotaan nyt se pienemmän laitteen esittelyvideo, miten kävikään. Näitä on 6 kappaleen erää tullut meille nyt ainakin toistaiseksi. No niin, tästä lähtee sen pienemmän kunnen esittely. Ensipesu. Että siltä pohjalta, niin tuota, jos oli noin äkäinen se pienempi kone, niin tuossa on jo sitten niin kuin tykki. Ja tuollahan toisettavasti Scaniakin on niitä öljyisiä paikkoja pessy, niin kyllä on lähtenyt hienosti. Sitten mulla on muutamia muita kovia juttuja. Sitten haluaisin sanoa sen, että laitan tuota huutokauppaan tässä mitään kerkeän. Ei ehkä tuu sunnuntai huutokauppaan, mutta johonkin tiistai keskiviikko katsotaan, niin päättyväksi se huutokauppa illalle. Erinäisiä tuotteita, saattaa olla useita kappaletta, mutta pyrin laittamaan mahdollisuuksien mukaan niin tuota eniten tarjoavalle ja 0,01 euroa lähtöhinta käytännössä. Ei nyt 0 hintaa euroa voi olla lähtöhinta, vaan kyllä 1 euron pitää ainakin huuttaa. Niin viimeisen kiljasun tehnyt, niin tietää varmuudella, että saa sitten sen tuotteen. Ja laitan siellä myös kohtuulliset toimituskulut, käsittelykulut sitten, vaikka noissa huutokauppatuotteissa joutuu huomioimaan kyllä niitä käsittelykyllyjä yleensä, kun ne menee käytännössä tappiohinnoilla, niin sitten joutuu ne todelliset käsittelykulut ottaa, eli pakkaus, postitus, lähetyskulut. Postikulu ei ole aina, tai se lähetyskulu ei ole aina pelkkä postikulu, vaan tämä pakkausmateriaalikin maksaa melkoisesti, kun sitä hankkii erikseen. No se siitä. Mutta täällä hyllyssä on tuota kenkiä, jotka on verkkokaupan etusivulla. Nyt on mulla vähän lähennettynä tuo kuva, pitää siirtää vähän kauemmas sitä. Näitä turvakenkiä, niin tuota 42, taitaa olla 2 eri väriä, niin myydään 20 nämä loput. Niitä on ehkä 4 tai 5. Noin, siirrän tuo vähän kauemmas. Ja kyllä on myymälä täynnä, että tämä on ollenkaan mukavaa, kun tämä on näin täynnä. Sitten tuota, sen mitä mainihin tuossa, niin Freestylesilta ostin tuota erään rakentajan vaatteita ja shortseja, niin myyjän
ne kyllä myydään tosi edullisesti. Ne on edullisia, vaikka ne on kalliita. Miten se on muuten mahdollista, että ne on tosi edullisia, vaikka ne on kalliita? No ainakin normaalisti tosi kalliita. Ja semmoinen kiva oli, että nyt se uhkailu tehosi aika hyvin, kun siihen moottoripyöräkerhoon niin kuin jäseneksi haluavat, niin ovat kyllä ruvenneet ekkosahoja ainakin hankkiin. Tai en tiedä, ovatko jäseniksi pyrkiviä, mutta ekkosahoja ainakin edelleen menee tosi hyvin. Ja muun muassa toisessa päivänä tilasin 25 ekkosahaa lisää tähän. Ihan vähän. Ne on minulle ihan hyviä määriä. Ei se joutuhan nauraatumisen määrille, mutta kyllä se yhdelle kauppiaalle on. Niin tuota, jos ei ole moottoripyörää, niin voi tämän ostaa niin kuin... On tässä sen verran pitkä toimintassa, että on 8 metrin letkuja ja niin poispäin, niin sekin käy kyllä, jos ostaa ekkon ja tämän sitten, niin pääsee kerhoon. Nää onko se tuolta nyt yhden tuolta meisterilaatikosta, niin yhden toisen jutun. Eli tämmönen vedettävä meisterikalupakki harrastelijakäyttöön. Mehän ollaan harrastelija, oma elämä, me harrastelijoita kaikki. Minä olen myynyt tätä joskus muinoin. Tätä on menty ihan valtavasti meiltä. Mutta hinnat on noussut tosi paljon nyt, kun ne Kauko-Itän rahtit on noussut. Ja Kauko-Itän tavarahan tämä on, mutta... Ja kiinalaista. Mutta kyllähän se jokainen tietää, että tämä tämmöisen hinta sitten täytyy ollakin. Mutta mulla on kyllä näitä pari käytössä itsellä ja monella muullakin. En tiedä, onko näitä jo satakunta kappaletta kohta myöty puutukkurita, mutta siellä on kahdenlaiset hyysavaimet ja sitten tuolla on tosiaan nuo räikkäpäillä olevat listaavaimet ja jonnilaiset nuot tuommoiset spiheet ja meisseleitä. Onko heitä? On. Sitten tämmöiset harrastelijan apikopihtiä, vasaraa ja semmoista. Niin, taitaa olla 110 euroa meillä nyt se tarjoushinta. Mutta näitä tuli 10 kappaleen erää, niin pätkästään ne kaikki saman tien. 89 euroa tämä sarja. Tätä tahtia kun hinnat nousee, niin nyt se kohta maksaa itselle enempi kuin sen 89, mutta vielä ainakin niukin nauki. Entistä huonommalla katteella, mutta kuitenkin kovalla hinnalla. Ei sitä tarvitse selittää, sitä myö jopa 149 monet tuota. Sitten rupean katsomaan muuta. Täältä tehdään seuraava kova tarjous ja rohkaistaan sanomaan hinta. Tätä Einhell akkuporakone ja 115 millinen rälläkä. Meillä on ollut Miken käytössä jo vuoden tuo rälläkä. Joka ikinen työpäivä Mikke käyttää sitä ja se siellä toimii hienosti. Ja akuthan näissä on tosi hyviä Einhellillä kyllä. Hiiliharjoittomia koneita. 135 on ollut nyt kampanjahinta. Tämä loppukasa on nyt 115 euroa. Tämä ei ole tämän hintainen ollut koskaan ikinä. 115 euroa nuo pois. Niin kauan kuin siinä on niitä. Tää laskee saldo, ettei tule siitä ylimyyntiä. Sitten rupian vaatehtimon puoleen menemään. No niin, sitten esittelyssä Freestartsin vaatteita. Ja näissä on aika kovat alennukset. Esimerkiksi nyt jalassa olevat housut, niin näitä saa monesta paikasta ostaa sinne parisaa euron pintaan. Mutta minulta 137 euroa tämä rakentaja housu. Joo, eli semmoinen uutuus nyt tähän käytäntöön, että meillähän on tuo vaihtaminen maksanut jonkun verran. Eli tuotteen vaihtaminen tai lähinnä palauttaminen. Niin se on maksanut ne kulut ja niin päin pois. Mutta nyt tehdään semmoinen poikkeus, että näissä vaatteissa jatkossa, työvaatteissa kaikissa, niin yli 100 euroa arvosta, jos ostat tuotteita, mitä tahansa vaatteita, niin ilmainen vaihto, eli palautuskulut ja me lähetetään uudelleen oikeanlainen, niin jos on väärä koko tai väärä malli tai jotenkin muuten, se on ilmainen. Tai jos palautat ne ja otat lahjakorttina sen palautuksen, niin sekin on sitten ilmainen. Mutta jos niinku purkaa kaupan kokonaan, niin ne on sitten normaali käytäntö. Tietenkin aina saa palauttaa.
kuluttajasuojalain mukaisesti, niin saa tietysti palauttaa tuotteet, jos on kyseessä yksityishenkilö. Niin tämä jalassani olevat rakentajahousut, minä olen verhoutunut täysveriseksi rakentajan näköiseksi ja sen antamisen merkiksikin, niin tämä on nyt semmoinen homma, että tässä on ainoa ongelma se, että nythän sitä rupeaa näyttämään niin kuin rakennusmieheltä. Eli harrastajakin niin voi tuntia itsensä ja näin. Ja sitten nämä on ihan virallisia, niin näillä saa mennä sitten oikeille työmaille, että näissä on luokitukset ja kaikki kunnossa. Taskuja on niin peijonan paljon. Sitten täällä on kiva tämä, että täällä on tämmöinen resori täällä, nimittäin täällä. Tuommoista paikkaa on nähnytkään. No voi olla täältä näin, mutta nämä on stretchihousut ja cordura, polvitaskut, vettä hylkivät, reisitasku, joka on täydellinen matkapuhelimelle, se on jossain tuolla. Ja kudottu kangas, 60 puuvilla, 40 polyesteri. 223 ja 46 on normaali hinta, 137 euroa, rajattu erä, näitä on jotain kokoa, 14 kappaletta näkyy olevan varastosalto tällä hetkellä. Muun muassa koko S, M, L, XL ja 2XL. Tosi kevyen tuntoiset, pehmiät, venyvät. Ei tunnu missään, vaikka miten. Ja sitten näissä on nauhakiinnitys tässä sivussa. Naula-astumistaskut, naulaustaskut ja reput ja mittataskut ja tämmöiset. Mahtavan tuntoiset on. Nyt näitä kannattaa koittaa, eli aivan ehdottomasti niin rakennusmiehet, niin ketkä arvostatte laatua ja pitää olla laadukas ja näyttäväkin ja siisti. Ja hyvän tuntoon, niin sehän on se vaatteen tärkeimpiä ominaisuuksia. Koitetaan tästä se toinen versio, vai näytänkö? Tarviiko koittaa, vai näytänkö? Samanlainen housu ilman näitä taskuja. Pikkusen edullisempi. Ja sielläkin on koko ajan ihan kivasti. Elikkä nyt on mahdollisuus huippuvaatetta kyllä saa aika edukkaasti. Sitten oli toisena, oli harmaita ja on edelleen harmaita ja mustia freestatsisortsia, 80 on normihinta. 49 alle 50 euron rutistetaan tämä. Ja tässä on isoja kokoja jopa, 48-64. Eli 64 saakka on kokoja. 49 euroa, nyt kannattaa yhdet tai kahdet ostaa. Ja ilmainen vaihto, eli palautuskuluhan maksaa meille, kun palautatte tuotteita, niin yleensä 10 euroa plus alvia, riippuu minkä kokoinen, tietysti isompi maksaa vaikka mitä. Ja sitten me lähetetään uudestaan teille oikea koko, jos tulee väärä koko, mutta toivotaan, että menee oikein, koska sitten saattaa olla, että sitten ette saakaan sitä, kun se on myyty tästä, kun tämä on tämmöinen erä. Mutta tämä housu esimerkiksi, mikä mulla on jalassa, niin on M-koko, eli nämä on ihan normaali hyvä tilava koko. Niin mulle menee M niin kuin ihan leikiten näissä. No onko minä sitten hoikistumaan päin vai vääristääkö tuo kuva vaan mitä se tekee. Mutta tekee kuitenkin. Hyvää tekee. Aika kovia tarjouksia muitakin rätkin. Muistutan, että jalaksen näistä työkengistä oli nyt Suomen edullisimmat hinnat siellä olemassa. Ennakkotilaukset 28. päivä mennessä, niin toimitetaan heti sitten toukokuun alussa. Niissä on hyvät hinnat. Ja huutokauppaan laitan nyt sitten ilman pohjahintoja, niin laitan tuotteita ja eniten tarjoavalle. Se on kun muistat, että kukaan kiljaisee sen viimeisen huudon, niin se lähtee sulle sitten se tavara. Katsotaan, jos mulla tulee muuta tähän päivän mittaan mieleen, mutta sen vaan sano, että kyllä nämä freestylein tuotteet, niin kyllä näistä tuntee sen. Se laatu oikein puhkuu ja uhkuu. Ja sama pätee Siprotectionin Metsurin vaatteisiin. Saatta koittaa ja ilmainen vaihto tai ilmainen palautus, jos otat lahjakortti. Mutta sitä ykkösähetyskulua me ei koskaan, eli sitä ykköspostikulua, niin sitä ei hyvitetä lahjakorteille, vaan se palautuskulu, mikä tulisi normaalisti. 10 euroa plus alvi, kun meillä taitaa olla se. Mikä alvi? No, mulla mennään sun ohtua yksi tärkeä juttu, eli
freestartsin näitä rakentajahousuja, joka ostaa kumpaa mallia tahansa. Parikympi arvoinen freestartsin T-paita, musta T-paita, ilmaiseksi, eli kaupan päälle. Semmoinen on kampanja nyt. Eli ilmoittakaa verkkokaupan kassalla, minkä koon pusakan haluatte, ja laitetaan, jos on. Jos ei ole, niin sitten en tiedä mitä tehdään, mutta näitä kokoja on kyllä aika hyvästi. Eli että ei nyt välttämättä ole 4XL paittaa, mutta laitetaan 2 ja 3 asti tuolla olla. Mutta katsotaan, sovitellaan sitten sitä asiaa. T-paita lähtökohtaisesti kaupan päälle näihin freestartsiin, näihin tarjoushousuihin ostajille. No niin, katsotaanpa läpi. Huutokauppa keskiviikkoiltaan saakka. Siellä on nitriilikäsinettä, esimerkiksi 100 paria on laatikossa, 3 laatikkoa, siellä voi valita koon, sitten minkä ottaa XL tai L muistaakseni. Kaikissa on lähtöhinta 1 euro ja myyjän eniten tarjoavalle nämä tuotteet. Siellä on yksittäisiä lisävaloja, yksiä kappaleita, turvakenkiä, kevyt suojahaalari esimerkiksi koko M, 3 kappaletta tuossa huudossa. Akun kenkiä, pikakiinnitys, 3 sarjaa tässä huudossa, eli 6 nipsua. Motomiehille on vetopyöräratas, passaa useimpiin hakkuupäihin tuo. Ja sitä sun tätä, tämmösiä eriä, mitä tuossa on nyt jäänyt, niin nyt oikeasti rätkästään, niin pois vaan. Tiedän, että eihän nämä tuu nousee hintoihin, mitä on itse maksanut, mutta eipä ne tuossa kasva korkoa, kun ne seisoo tuolla nui. Nyt on ennennäkemätöntä. Tämmöistä ei ole ollut tämmöistä huutokauppaa vielä, että kaikki myyvät eniten tarjoavalle lähtöhinta 1 euro. Korotukset 1 euro. Ja postikulut on sillä tavalla, että jos huudat useampia tuotteita, niin se laskee painon mukaan niitä postikuluja, että jokaiseen tuotteeseen ei kohdistu se näkyvä postikulu, vaan saattaa olla, että jos huudat vaikka tuon tuotteen postikulu 5 euroa, tuon tuotteen voi olla 5 euroa ja tuon tuotteen voi olla 7 euroa, niin se ei laske niitä yhteen, vaan se laskee painon mukaan ne, jolloin postikulu saattaa olla vaikka 9 tai 10 euroa niille kaikille 3 tuotteelle. Se on se juju. Joskus on ollut sillä, että on kiinteä kulu siihen päälle tullut, mutta nyt ei ole sitäkään tässä. Että tämmöisiä uusia juttuja nyt kokeilen rohkeasti vaan omalta puolen näin niin kuin laitettuna kohdalle.